Hei Antti Paalonen, tervetuloa Sveitsiin. Kiitos. Oletko ehtinyt maistaa jo mitään sveitsiläisiä erikoisuuksia? Vähän suklaata. Mikä on yleensä eka asia, jonka sä huomaat tai koet uusissa maissa, kun sä oot keikalla? Se ruoka vai joku muu? Luonto varmaan. Tuossa niinku, just eilen kun tuossa ajettiin lentokentältä, niin siinä tuli ensimmäiset metsät, niin alkoi heti miettiä, että minkä näköistä täällä olisi mennä tuonne metsään kävelemään. Se on kyllä. Kumpi on ehkä houkuttelevampi, suomalainen metsä vai sitten tällainen alppimetsämaisema? No, joo, siinä mielessä varmaan on kiehtova toi alppimetsämaisema, mutta että mä en tiedä, piisaako mulla kunto lähteä tuonne alpeille kiipeilee, ja kyllähän tässä niinku toi Genevejärvi ja noin, niin se on niin upea se pelkästään se värikin siinä. Se on totta. Väri. Että kyllä mä näen niinku se luonto tulee aina ensimmäisenä jotenkin siitä. Ja sitten tietysti ne niinku kaupunkiarkkitehtuuri ja talot. Ja näin, mutta mitkä erottaa sitten Suomesta. Kun sä oot suomalaisena artistina kansainvälisillä festareilla, niin mikä on sellainen Suomi-kuva, mitä sä haluat levittää? Et liittyykö se just siihen luontoon tai suomalaiseen kulttuuriin? Tai... Joo, se suomalainen luonto, mä luulen, että se tulee siitä, minkälaisia me ollaan ihmisinä, niin se tavallaan se niin kuin välittyy sitä kautta, että suomalainen on kuitenkin tämmöinen niin kuin pohjoisen asukas ja niin kuin se meidän luonne on vähän poikkeaa tästä keski-eurooppalaisesta luonteesta ja että se tulee niin kuin monella eri tasolla ja sitten se missä me asutaan, niin se niin kuin kuuluu esimerkiksi mun musiikissa tosi vahvasti se semmoinen pohjoismainen niin kuin tommoinen vähän mystiikka ja pieni hulluus siellä taustalla. Luuletko sä, että ulkomailla sun musiikki koetaan eri tavalla kuin Suomessa? Kyllä se varmasti, tietysti mä laulan suomen kielellä ja mä kerron kyllä tarinat sitten aina englanniksi ja mistä musiikki kertoo, mutta kyllä siinä väkisinkin se vaikuttaa minkälaisessa kulttuurissa eletään ja sitten kun sinne tulee, vähän sama efekti tulee kun Suomeen tulee ulkomailta esiintyjä, niin se koetaan varmaan eri lailla. Ja mä oon kyllä tykännyt tässä Euroopassa kiertää. Vastaanotto on aina tosi hyvä ja niinku se huokuu se semmoinen niinku kulttuurin arvostus täällä varsinkin ranskankielisellä alueella, niin se jotenkin huokuu, että siitä kulttuurista niinku, sitä arvostetaan ja pidetään niinku hyvänä. Millaisia piirteitä sit liitetään suomalaiseen kulttuuriin vaikka täällä? No varmaan se niinku kokeellisuus on yksi tosi iso osa ja se semmoinen niinku, miksikä sitä sanoisi, no se semmoinen niinku pieni hulluus, se semmoinen mystiikkakin ehkä, mitä siihen liittyy. Ja se suomalainen luonto yleensä näkyy siinä taiteessa eri tasoilla, aivan varmasti. Et varmaan nämä elementit sitten. Mitä sä... Täällä festivaalilla on useita artisteja ja osa on suomalaisia ja osa ei. Onko sinulla jotain tiettyä, jonka kanssa sä mieluiten haluaisit pitää jonkun jamisession tai jotain lempparia? No tietysti nämä Suomen artistit kaikki niiden kanssa ja osan kanssa on jamitellutkin, että tietysti. Ja eilen oli esimerkiksi Eivör täällä keikalla, että se on ihan mun yksi lempiartisteja, että sen kanssa olisi mahtava päästä joskus. Hän on tuolta Färsaarilta. Mielenkiintoista. Ja sä katsot kanssa musiikissa niin modernia ja perinteistä kansanmusiikkityyppistä. Joo. Siinä yhdistyy sillä lailla, mä oon soittanut kansanmusiikkia ihan pienestä pojasta asti ja haitaria. Ja siinä yhdistyy tämä niin kuin eteläpohjalainen pelimannimusiikki toisaalta sitten mun nuoruuden lempimusa eli heavy metallia ja sitten siinä on ripaus tämän päivän musaa siinä soundissa sitten tämmöistä DJ-tuotantoa ja näin, niin että siitä muodostuu semmoinen kerroksellisuus, että siellä on niinku tämmöistä niinku, vähän niin kuin nykypäivän rillumarei-meininki. Mikä on sit oudoin asia, mitä sulla on tapahtunut ikinä missään keikkamatkalla tai? No tietysti outoja
tuolla kun Ranskassa on paljon kiertänyt, niin se on tietysti aina, että kun mä yritän selittää jotain vaikka englanniksikin, niin kukaan ei välttämättä ymmärrä. Ja sitten mä oon yrittänyt myös niin kuin opetella ranskaa ja sanoa jotain sanoja ranskaksi ja kaikki katsoo suu auki. Ne on aina hauskaa, mutta mä tykkään kyllä niin kuin kohdata ihmiset ja niin kuin aina oppia samalla siinä itsekin vähän uutta sitten. Se on kyllä hauska. Joo. Sulla ikinä ollut ongelmia vaikka soittimen kanssa, instrumentin kanssa matkustaessa? No joskus, jos mulla on useampi, toi haitari on suht pieni, että yksittäisenä sen saa aika hyvin tonne lentokoneeseen, mutta sitten jos mulla on 2 haitaria, niin sitten yleensä tulee heti ongelma ja monesti se halutaan sitten se toinen niin kuin painon takia laittaa ruumaan. Ja joskus viime reissulla oli tuolla Saksassa ja laukku ei tullut sitten perille ja keikka oli heti siitä, kun lennolta tuntiin, niin seuraavana aamupäivänä ja sitten piti vaan mennä vaatekauppaan ja ostaa kaikki vaatteet ja kaikki mahdolliset, että siinä tulee aina tämmöisiä, mihinkä ei osaa sitten varautua. Et soitin nyt on aina joka tapauksessa mukana, mutta se on matkustaminen semmoista. Prioriteetit. Niin, mutta nyt siitä opin sen, että tästä lähin mulla on käsimatkatavaruus aina puku mukana. Niin, Joo. virheestä oppii. Joo. Vielä lopuksi, onko sinulla jotain tiettyä odotusta tai tavoitetta tälle illalle? No saada mahdollisimman hyvät tanssit pystyyn ja ihmiset huutamaan ja iloitsemaan, että se on aina se joka keikan tarkoitus. Saada ihmiset hyvälle tuulelle. Kuulostaa oikein hyvältä. Kiitos. Kiitos.